Tervetuloa paloturvallisuuden syventävään koulutukseen. Tänään tarkastelemme kriittistä ilmiötä, palon edistymistä. Minä olen kouluttajasi. Ymmärtämällä, miten tuli käyttäytyy, voimme pelastaa henkiä ja parantaa turvallisuutta. Palon eteneminen jaetaan perinteisesti 4 päävaiheeseen. Nämä vaiheet noudattavat fysiikan ja kemian lakeja. Kaikki alkaa palokolmiosta. Palaminen vaatii happea, lämpöä ja polttoainetta oikeassa suhteessa. Ensimmäinen vaihe on syttyminen. Tässä vaiheessa palo on vielä paikallinen ja rajoittuu yleensä yhteen kohteeseen. Tämä on ainoa vaihe, jolloin alkusammutus on yleensä tehokasta ja turvallista suorittaa itse. On kuitenkin huomioitava, että nykyajan asunnoissa palon etenemisvauhti on kiihtynyt dramaattisesti. Synteettiset materiaalit vapauttavat energiaa jopa 2 kertaa enemmän kuin luonnonmateriaalit, nopeuttaen paloa. Toinen vaihe on kasvuvaihe. Lämpö siirtyy konvektion ja säteilyn avulla muihin lähellä oleviin materiaaleihin. Kattoon kertynyt savu alkaa säteillä voimakasta lämpöä takaisin huoneeseen, mikä nostaa lämpötilaa nopeasti. Ennen yleissyttymistä voi tapahtua rollover, jolloin savussa olevat palamattomat kaasut syttyvät itsestään. Sitten seuraa flashover eli yleissyttyminen. Tällöin kaikki huoneen pinnat saavuttavat syttymislämpötilansa samanaikaisesti. Flashoverin jälkeen selviytyminen tilassa on mahdotonta jopa täydessä suojavarustuksessa. Lämpötila nousee 1000 asteeseen. Kolmas vaihe on täyden palon vaihe. Nyt palamisnopeutta rajoittaa yleensä hapen saanti, ei polttoaineen määrä. Tässä vaiheessa rakenteet vaurioituvat vakavasti ja sortumavaara on todellinen. Savu on erittäin tiheä ja paineistettua. Muista, oven sulkeminen voi pitää palon kasvuvaiheessa pitkään ja antaa lisäaikaa poistumiselle. Viimeinen vaihe on sammumis- ja jäähtymisvaihe. Palo hiipuu, kun polttoaine tai happi loppuu. Varoitus. Vaikka liekit vähenevät, backdraft-riski säilyy. Äkillinen hapen saanti voi aiheuttaa räjähdyksen. Kerrataan vielä: syttyminen, kasvuvaihe, täysi palo ja jäähtyminen. Jokainen sekunti merkitsee. Kiitos, että osallistuit koulutukseen. Pidä huolta itsestäsi ja läheisistäsi. Turvallisuus on yhteinen asiamme.